Huomasin muuten tuossa tänä aamuna, kun kahtelin tätä konetta eilen ajoin siis tähän parkkiin, se oli jo illasuuta. Tuo kuljetin oli poistokuljetin melkein pystyssä, että mahtui ajamaan tänne tuosta välistä. Ei varmasti ole kovin kaukana ollut tuosta sähkölangasta, mikä mennään tuosta yläpuolelta saunalle. Ja nyt 4,3 metriä korkea, kun se on tuo pitkä tuo kuljetin. Se on pikkasen ylös nostettu maasta, niin on mahtanut aika lähellä käydä tuota ilmalankaa, ilmajohtoa tuossa yläpuolella. Ei ole miksi osunut. Terve torstai. Iltapäivä on jo pitkällä. Sen verran, että tässä on päässyt liikkeelle, että kaupungissa käväisin. Katso tää kone sille, että sen voi peittää perästä. Vähän puhistoa. Muutama paikka voijella ja sitten tuonne pihan reunaan. Jossain vaiheessa varmaan ressu päälle. Tärkeimpihän kuuluu ainakin tuo ketjuvoitelu. Ja sitten tietysti yli kaikkien näihin purujen putsaus täältä. Mutta avataan tää venttiilikoneesta. Venttiilipöytä näkyviin tuolta alta. Se nousee niin kuin tää koko osa. Tämä, se on saranoitu tuolta takalaista, niin se nousee ylös. Siellä on yksi tärkeä vaeltava kohde. Ainakin tästä myös on yhden kerran sieltä kaivannut näkyviin. Tää ainakin. Tämä. Tää muistaakseni piti olla yllä. Siitä sen pitäisi nousta. Muistaakseni oli melkoisen painava. Muistaakseni. Joo. Siitä se nousi. Se on painava. Mihin se tuli? Tähänkö se piti laittaa? Vai mihin? No. Vissi se siinä. Eli täältä nämä kaikki lumeet ja suuri osa ainakin puruista pois, mutta täällä on se voiltava kohde. Täällä. Siinä on tuo halkaisusylinterin ohjausventtiili, niin. Tuosta tuo pikkunen ruuvi tai pultti pois tuosta päästä ja vähän jostain VD-pullosta tai VD-40 tai jotta ei mitään spreivaseliiniä, kun se mennä jäykäksi. Katsotaanko, kävikö siihen nyt joku kuusiokolo avaan, se on hirmuisen pieni. En minä muistele, että siinä oli jotain sanomista sinne ruuvin kannassa. Ei, kyllä se lähti. Sehän nyt ei passoa sitten vuotta. En ole kovin luottavaisen mieli. Se vielä lopetti pyörimisen. Putoshan se. On niin kuin arvata saattaa. Tähän putos. Ette muuten usko, mutta se löytyi. Jos minä laitan sen nyt, se häviää nyt uudestaan.
No niin. Nyt tarkkana takaisin. Toisen kerran jos se puttuu, niin se ei varmasti löy. Tällä oli pitkä huoltoväli. Se oli jotain ihan siis harrastelijakäytössä varmaan kerran tai kaksi vuoteen. Jos vuotella. Olisiko se ollut peräti niin jotain 150 tai 100 tuntia, jotta en muista nyt ulkoa. Sehän on kiinni. Sitten on toinen kohde siinä vieressä. Tuossa oli tuo venttiili. Tuo kuulapää, missä on tuo pikkuinen suojakumi. Se. Mistähän kautta sinne nyt pääsee parhaiten. Siellä on voiteluöljyt. Sitten täältä pitäisi kaivella näitä ylimääräisiä ronnia pois. Sitten luukku No joo, ei sieltä nyt hirveästi. Enimmät otin pois, mutta se on kun se on jäässä, niin ei se. Eikä nyt ole pesumahdollisuutta täällä. Se sua välttessä sisäpuoli. Noin. Ei kun pultit kiinni. Se on kiinni. Sitten kaikki mitä nyt kohtuu vielä lähtee, sitten osa on jäässä, niin mitä nyt lähtee nätisti. Joku keppi. Puru. Kaurum. Tän.
Sitten öljyväketjuun. Jos tännekin vähän öljyä. Sehän lähti. Thank you.
siellä on öljypöntöt ja ylimääräinen terä on siellä alla ja sitten eikö konepaketti. Siinähän se on. Ja ei kun talviparkkiin odottamaan kevättä. Sitten sitä taas tehdään puit. Keväällä jatkuu jossain vaiheessa. Joo, eiköhän tää ollut melko lailla tässä tää päivä. Leinan tuon pois. Ja vielä siirtää sen kärryn tuosta pellonlaista pois. Joo. Mutta hyvää päivän jatkoa ja itsenäisyyspäivää. En tiedä mikä päivä tää video tullaan ulos, mutta tullaanko ennen itsenäisyyspäivää vai jälkeen, en tiedä. Mutta kuitenkin hyvää päivän jatkoa ja joulun odotusta. Kahdellahan taas seuraavilla videoilla, mitä sitä on. Eiku morjesta.